Eli tervetuloa minun puolestani. Minä olen juristikerhon puheenjohtaja Miikka Rantanen. Ja mä en tässä sen enempää puhu, muuta kuin esittelen meidän varsinaisen keskustelun vetäjän Valtteri Aaltosen, oikeuskäteen maisteri, entinen juristikerhon puheenjohtaja. Ja sitten myös toissapäivänä vaalit voittanut uusi kuraattori. Yhdellä äänellä voitti siitä mallia teille. Tervetuloa ja ole hyvä. Kiitoksia. Eli hyvää iltaa puolestani. Tervetuloa tänne Hämäläisakunnan vaalipaneeliin. Ja meillä täällä tänään paikalla 6 eduskuntavaaliehdokasta. Tästä vasemmalta, tai teistä katsotaan oikealta lähtien, Johanna Sumuvuori, Vihreät. Ville Rydman, Kokoomus. Heikki Patomäki, Vasemmistoliitto. Nasima Razmyar, SDP. Anteeksi, sanoin voi. Razmyar. Jussi Halla-aho, Perussuomalaiset. Ja Elina Dasbom, Keskustapuolue. Terve. Ajatuksena, miten tästä lähdettäisiin liikkeelle, on se, että ensin jokainen ehdokas kertoo tässä lyhyesti itsestään, ajatuksistaan. Pidetään vähän tämmöiset esittelypuheenvuorot. Sen jälkeen lähdetään menemään teemoittain ja koitetaan pitää homma keskustelevana interaktiivisena sillä tavalla, että yleisö kättä nostamalla saa esittää ehdokkaille kysymyksiä aiheista. Ja. Mä oon Johanna Sumuvuori, 34 vuotta Vihreistä. Voisin sanoa, että ensimmäisen ja yhdennen kolmasosakauden kansanedustaja, koska tulin eduskuntaan 2006 elokuussa varasijalta, kun valittiin elokuvasäätiön toimitusjohtajaksi. Ja sitten 2007 vaaleissa sitten menin omin äänin läpi. Opiskelin pääaineena sosiologiaa ja sitten pitkänä sivuaineena talous- ja sosiaalihistoriaa valtiotieteellisessä tiedekunnassa. Mutta ehkä voisin sanoa vaaleihin liittyen, että mitkä mun mielestä on 3 vaaleihin liittyvää kysymystä tulevaisuudessa, jotka liittyy myös näihin arvoihin. Mun mielestä tärkein asia seuraavissa vaaleissa on ratkaista sellainen ongelmien kolminaisuus, joka liittyy ilmastokriisin, taloudellisen kriisin ja sosiaalisen kriisin yhtäaikaiseen ratkaisuun. Ja se on tervehdys. Minä puolestaan olen Ville Rydman, toimin Kokoomuksen Nuorten liiton puheenjohtajana. Se on kokopäiväinen tehtävä. Meillä on valtakunnallinen organisaatio, jolla on 18 työntekijää. Ja sitten meillä on toimisto tuossa Kokoomuksen puoluetoimiston yhteydessä. Aiemmin olen toiminut useamman vuoden ajan muun muassa eduskunta-avustajana, siitä pääosan aikaa Kokoomuksen varapuheenjohtajan Sampsa Katajan eduskunta-avustajana. Minkä vuoksi on ehdolla näissä vaaleissa? Koen, että tällä hetkellä Suomessa on jonkin verran rohkeuden puutetta poliitikoilla. Meillä on tällä hetkellä tilanne, jossa valtio kattaa menoistaan vuosittain keskimäärin 10 miljardia euroa velkarahalla. Se tarkoittaa noin 20% koko budjetista. Ja jokainen ymmärtää sen, että jos joka vuosi 1/5 menoista katetaan velkarahalla, niin tällä tiellä ei voi jatkaa kovin pitkään. Ja meidän täytyy saada talous takaisin vastuulliselle niinistöläiselle linjalle. Lisäksi olen ehdolla sen vuoksi, että meidän myöskin maahanmuuttopolitiikka on monella tapaa epäonnistunut jo pidemmän aikaa. Suomesta käytännössä puuttuu sellainen aito keskustelu siitä, että mihin meidän maahanmuuttopolitiikkamme oikeastaan tällä hetkellä tähtää. Meidän ongelma on se, että Suomi on sen verran korkean verotuksen maa, että Suomi ei houkuttele puoleensa sellaisia maahanmuuttajia, joilla on muitakin vaihtoehtoja, joilla on kielitaitoa ja joilla on koulutusta. Mutta samaan aikaan suomalainen sosiaaliturvajärjestelmä ja ne sosiaalietuudet, mitä maksetaan meidän turvapaikanhakijoille, houkuttelee puoleensa nimenomaisesti sellaista maahanmuuttajaväestöä, joiden sopeutumisedellytykset Suomeen on heikot. Ja nämä on... Mä olen Heikki Patomäki, kansainvälisen politiikan professori Helsingin yliopistossa. Alun perin mun piti opiskella teoreettista fysiikkaa ja filosofiaa, ja mun pääajatus oli rakentaa uusi yhtenäisteoria ja keskittää elämäni siihen, mutta 80-luvulla toisen kylmän sodan aikana niin ajattelin, että on kuitenkin olemassa kiireellisempiä asioita, jotka pitää ratkaista kuin se, ja päädyin opiskelemaan yhteiskuntatieteitä, nimenomaan taloustiedettä,
politiikkaa, kansainvälistä politiikkaa, globaalia poliittista taloutta ja myös filosofiaa. Ja hän on ollut mukana myös perustamassa kansainvälistä ATAC-liikettä Pariisissa vuonna 1998 ja osallistunut sen toimintaan eri muodoissa, muun muassa olemalla Suomen ATAC:in puheenjohtajana 2004. Mun vaalimotto on se, että sitten on kaksi versiota. Sitkä versio meni näin. H.G. Wells totesi, että mainonta on laillistettua valehtelua, mutta mainonnan uhallakin uskalla väittää, että tulevaisuus on vihreän globaali vasemmista. Ja lyhyt versio menee näin. Tulevaisuus on vihreän globaali vasemmista. Eli Nasima Razmyar ja mistä mä lähden liikkeelle. Syntynyt Afganistanissa, Kabulissa ja siitä sitten eteenpäin 1992 Suomeen muuttanut perheeni kanssa ja on nyt tässä viimeiset 6 vuotta aktiivisesti tehnyt maahanmuuton parissa ja erityisesti pakolaistaustaisten parissa töitä. Ensin tuolla IOM:n puolella International Organization for Migration Tanskassa asuvien afgaanipakolaisten parissa. Sitten Mannerheimen lastensuojeluliitossa nuorten ja lasten parissa tehnyt, vetänyt erilaisia työpajoja, tehnyt radiotyötä ja muuta. Ja tähän kunnian liittyvään väkivaltahankkeeseen ollut siinä mukana nimenomaan keskittynyt tähän nuorten naisten ongelmaan, mitkä nämä kunnian kysymykset perheessä saattaa olla. Vaaliteema tulee keskittymään hyvin pitkälti tällaisen rohkeeseen vaikuttamiseen, välittämiseen, yrittäjyyteen. Pienyrittäjyyttä kannatan ehdottomasti ja koen, että niin maahanmuuttajien keskuudessa, mutta myöskin nuorten ja ihan kantasuomalaisenkin parissa erittäin tärkeä asia, jota täytyy ehdottomasti viedä eteenpäin ja antaa myöskin kannustimia siihen. Sitten täällä on tietty rohkeus kohdata, tietenkin taustanikin vuoksi koen sen tarpeellisen, että meillä on uskallista myös kohdata ihmisiä ihmisinä ja yksilöinä, eli nämä kotoutumisasiat on varmasti niitä omia vahvuusalueita. Tasa-arvotyö, pitkään väkivaltatyötä tehneenä, niin voin hyvin avoimesti sanoa, että kenenkään ei tarvitse kotona pelätä, mutta tämä lähtee myös siitä, että me avoimesti puhutaan, että myös suomalaisissa yhteiskunnassa esiintyy näitä ikäviä ongelmia, kuten paria lähisuhde väkivaltaa. Ja ylipäänsä sitten tällainen globaali vastuu, eli Suomi on osa Eurooppaa, osa maailmaa ja meidän pitää huolta itsestämme, mutta myöskin maailmasta, jotta kaikki voidaan hyvin. Mä olen Jussi Halla-aho, kiitoksia kutsusta. Olin täällä myös 4 vuotta sitten ja on sellainen vahva bon voyage-fiilis. Mä olen muuttanut aikanaan Tampereelta 1995 Helsinkiin opiskelemaan ja valmistustuoni vuonna 2000 työskentelin suurimman osan viime vuosikymmenestä yliopistolla tutkijana ja opettajana. Olen tullut tunnetuksi lähinnä maahanmuuttoasioita käsittelevästä blogistani, joka sitten sai minut lähtemään mukaan politiikkaan vuoden 2007 eduskuntavaaleissa. Mitä arvoihin tulee, niin mä edustan yleisesti ottaen kansallismielistä ajattelua, joka sisältää sen, että minun nähdäkseni Suomen valtio on ennen kaikkea asukkaidensa edunvalvontakoneisto ja vasta toissijaisesti kaikki on muuta. Me elämme ratkaisun hetkiä maahanmuuttopolitiikan kanssa. Meillä ongelmat eivät ole kärjistyneet samassa mitassa kuin monessa muussa Euroopan maassa, mutta niiden ei tarvitse kärjistyäkään. Meidän ei tarvitse ottaa malliksi ja tavoitteeksi sitä tilannetta, joka vallitsee tällä hetkellä useimmissa Länsi-Euroopan maissa. Näkisin myös, että turvapaikka- ja perheenyhdistämismenettelyn häikäilemätön hyväksikäyttö siirtolaisuuden väyränä nakertaa tämän järjestelmän uskottavuutta ja legitimiteettiä ihmisten eli veronmaksajien silmissä ja näin ollen tekee ihmisiä entistä kyynisemmäksi todellisia avuntarvitsijoiden kohtaan. Millainen sitten on perussuomalainen Suomi vuonna 2025? No siitä on saatu lukea opposition muiden puolueiden vain äänen kannattajista. Haluaisin nähdä, että kyseessä olisi yhteisöllinen kansallisvaltio, jonka asukkaat tuntevat, että heillä on jokin yhteinen etu, heillä on yhteisiä intressejä, joiden eteen kannattaa yhdessä työskennellä. Kiitoksia. Terve vaan. Mun nimi on Elina Rastuomani. Mä oon keskustan eduskuntavaaliehdokas Helsingissä. Mä oon 34 vuotta, äiti, mä oon 2 lasta, 3-vuotias ja 5-vuotias. Mä asun tuolla Vuosaaressa ja kotosi on Suutarastokoulussa Helsingissä. Ja mä oon opiskellut Viikissä maataloustieteiden maisteriksi ja sitten myös tradenomiksi. Ja mä työskentelen tällä hetkellä akavalaisessa järjestössä, liitossa,
työmarkkina- ja yhteiskuntapolitiikan asiamiehenä. Ja mä oon lähtenyt politiikkaan, voin myöntää ihan puhtaasti tämmöiseltä maailmanparannus linjalta. Mä olin jo 10 vuotta sitten Intiassa ja mua hirveästi järkytti se nälän ja köyhyyden kohtaaminen. Ja nämä mun vaaliteemat niin lähtee tietysti tässä omassa taustassa siinä mielessä, että mulla on tosi tärkeä lasten asiat. Mä toivon, että jokaisella lapsella olisi mahdollisimman hyvät mahdollisuudet saada turvallinen hyvä lapsuus. Sitten myös tämmöiset työelämäasiat, mitä mä työkseni kohtaan, heidän kanssa on tekemisissä sekä tietysti agronomina, kaikki ruokaan liittyvä, että mun mielestä meidän suomalaisessa ruoantuotannossa olisi kehitettävää. Ja nytkin kun lukee näitä kaikkia elintarviketeollisuuden touhuja, niin siellä olisi kaiken näköistä tehtävää. Arvosta ja aatteista, niin kun mä sanoisin, että tämmöinen niin yritteliäisyys, omaan vastuunkantoon kannustaminen, se on mulle tosi tärkeää, mutta tietysti myös heikko muodostaminen, että ne ei sure toisiaan pois. Kiitoksia. Ja nyt me voitaisiin tästä lähteä liikkeelle, ainakin ennen kuin mennään sinne aina tunteita herättävään sisäpolitiikkaan, niin vaikka talouspolitiikalla tässä sitä nostettiin jonkun verran esiin. Ja tunnetusti ihan kaikki ehdokkaat aina rakastaa päästä kertoa, mihin he käyttäisivät lisää rahaa, mutta nyt kysytään päinvastoin, mistä ottaisitte rahaa pois? Jos mä sanon ensin, että mistä voisi höylätä tai mistä voisi tehostaa. Mä olisin valmis esimerkiksi tarkistamaan kaikkia yritystukia ja erilaisia verovähennysmuotoja, mitä Suomessa on. Ja sen lisäksi mä olisin valmis leikkaamaan jonkin verran puolustusbudjetista. Ja sitten se, että mistä saadaan lisää rahaa, niin vihreät on jo tällä hallituskaudella painottanut verotusta työn verottamisesta kulutuksen verottamiseen ja erityisesti energia- ja ympäristöveroihin. Ja mä ajattelen niin, että sitä verotusmuotoa voidaan jatkaa, eli kuluttamisen verotusta voidaan lisätä. Ja sen lisäksi meillä on veropoliittisissa linjauksissa myös, vaikka sekään ei tunnu miellyttävältä, niin arvonlisäveron prosentin nosto. Ostaa vastauksen. Minä vastaan harjoitellaan. Alvia voisi nostaa 1%. Mutta sitten myös pääomaverotusta mun mielestä pitäisi korottaa. Mä selkeästi nyt joku haastaa. Uskonnollisesti voisi ajatella toisin, mutta tämä on siis vanha. Ja mun mielestä myös pääomaverotukseen voisi lisätä progressiota. Se vaje on niin hirmuisen iso, että meillä ei ole mitään sellaista hallinnonalaa, jolla ei pitäisi tarkastella lähemmin ja tarkasti sitä, että käytetäänkö rahoja tehokkaasti. Varmasti tarvitaan juustohöylää vähän halalla jos toisella, että pystytään nipistämään pois pienemmistä asioista. Mutta sitten semmoisia konkreettisia asioita, joista on varaa leikata myöskin isommin, on esimerkiksi nykyisen kaltainen kehitysapu. Me pystytään karsimaan myöskin kuntien valtionosuuksista, erilaisista verovähennysoikeuksista, mitä Suomessa on. Meidän on hyvä selkeyttää meidän nykyistä verojärjestelmämme. Me voidaan karsia myöskin esimerkiksi suurlähetystöverkostosta, jota meillä on ympäri maailmaa. Myöskin voidaan karsia turvapaikanhakijoiden sosiaalietuuksista. Näitä on hyvin monia erilaisia. Mitä tulee verotukseen ja menoihin, niin suuri osa siitä alijäämästä, mikä Suomessa ja useimmissa Euroopan maissa tällä hetkellä on, johtuu vain siitä, että kaikissa Euroopan maissa on vähennetty veroja. Erityisesti pääomaverotusta ja yritysverotusta on alennettu. Suomessa olisi kohtuullisella tasolla oleva yritysvero ja pääoma olisi täsmälleen sama progression piirissä kuin tuloverokin, niin Suomessa ei ole mitään alijäämätöllä. Ja sen lisäksi, jos me pystytään luomaan eurooppalaisia globaaleja veroja, joista kaksi tärkeintä on valuutanvaihtovero tai rahoitusmarkkinan transaktiovero, kokonaisvaltainen vero, josta osa tuloista tulisi myös valtioille, jotka on mukana niissä järjestelyissä. Ja toinen tärkeä vero, joka on maailman tulevaisuuden kannalta vielä tärkeämpi, on globaali kasvihuonepäästövero. Ja niiden kahden rakentaminen, joka on osa Suomen ulko- ja tulevaisuuspolitiikkaa, täytyy olla osa Suomen ulko- ja tulevaisuuspolitiikkaa, niin niillä ratkaistaan myös valtion talouden ongelmia. Ja kaksi sellaista aika isoa asiaa, mitkä Suomen täytyy arvioida myös pitkän tähtäimen maailmanlaajuisen kehityksen näkökulmasta, niin on suomalaisen maatalouden tulevaisuus ja Suomen armeijan tulevaisuus. Ja mä olen sitä mieltä, että molemmissa on aika perustavan uudelleenarvion paikka, ja ne voi johtaa myös aika merkittäviä menoja vähemmäksi. Omasta näkökulmasta, yleensä kun mietitään ylipäänsä leikkaukseen, niin se on hirveän epämiellyttävää, ja tietenkään
mistään tärkeästä ei halua ottaa pois, mutta tilanne on tällä hetkellä myöskin Suomen valtiotaloudessa sellainen, että näitä ikäviäkin päätöksiä tulee tehdä myös seuraavan hallituskauden aikana. Kyllä omasta näkökulmastani verotuksessa pitäisi ennen kaikkea tämä pääomatulo, sitä tulisi verottaa ja nimenomaan saada progressiiviseksi. Arvonlisäveroa mielestäni ei pidä nostaa, että on, tuntuu jotenkin, että hiemankin väärää tämä oudolta, että se näkyy sitten kansalaisten kassissa ja ruokaostoksissa. Sen sijaan harmaata taloutta tulisi verottaa entistä enemmän, että meillä on siellä valtavan paljon keskittymishäiriö vajataan kautta, mutta harmaan talouden kohdalla kyllä ihan varmasti löytyy sitä verotettavaa. Jäteverot voisi olla esimerkiksi yksi, maltillisesti voimme nostaa tupakka- ja alkoholiveroa. Mä oon ihan samaa mieltä, puolustusmenoista varmasti pystyy jonkin verran karsimaan. Näkyy tuossa tällaisessa vasemmistolaisessa verotusajattelussa, että verotetaan ankarimman mukaan kaikkea, mikä liikkuu, jotta voidaan subventoida kaikkea, mikä ei liiku. Meillä on tämmöinen, tämä on kokonaisvaltainen asia, sitten sanon muistaa, että meillä on hyvinvointivaltio, joka perustuu, tai sanotaan, että se suurelta osin koostuu tulonsiirroista. Ja tulonsiirtoja rahoitetaan verottamalla työtä. Mutta jos verotetaan työtä niin paljon, että se ei kannata, niin se tietenkin lisää tulonsiirtojen tarvetta työttömille. Ja toisaalta tulonsiirtojen leikkaaminen ei ole kauhean seksikästä ainakaan vaalien alla, mutta jos me laskettaisiin vaikka hieman minimipalkkaa, laskettaisiin ansiotuloverotusta, hieman leikattaisiin työvoiman sivukuluja, niin yrittäjillä olisi varaa palkata enemmän työntekijöitä, jolloin nämä työntekijät eivät olisi enää riippuvaisia niistä tulonsiirroista, joita verotuksella tarkoitetaan. Että on sellaista tasapainoilua. Joo, siis tää valitettavasti, kyseessä on pilanttipuolueen edustaja, joka on katkera puhuin päässyt vaikuttamaan. Energiaveroihin sisältyy ihan sama ongelma, että tietenkin niillä saadaan kerättyä tilapäisesti lisää rahaa valtion kassaan, mutta Suomella ja ylipäätään Länsi-Euroopalla on se ongelma, että ne ovat hinnoitelleet itsensä ihalle maailmanmarkkinoilta sitä mukaan, kun Aasian työvoimamarkkinat ovat avautuneet ja Itä-Eurooppa ja Venäjä. Että tuotteita on mahdollista valmistaa nykyään halvemmalla muualla kuin Euroopassa. Ja jos me nostetaan energiaveroja, se heikentää teollisuuden toimintamahdollisuuksia täällä, kiihdyttää sen luostekottamista Kiinaan ja näin ollen vähentää työpaikkoja. Me haluttiin käyttää lisää verotuloja tällä tavalla, niin me päädytään tilanteeseen, jossa verotulot laskee, mutta toisaalta menot kasvaa, koska meillä on nyt työttömät ihmiset edelleen tulonsiirtojen kanssa. Maltillisia veronkorotuksia on pakko tehdä. Esimerkiksi tämä ARD, sitä kritisoidaan aika paljon, mutta niin se on tosi tehokas mekanismi saada tyhjään kassaan nopeasti rahaa, koska kaikki siihen osallistuu. Et esimerkiksi OECD:n mukaan kaikista haitallisinta on verottaa työtä tai yrityksiä. Et sit sen jälkeen tulee vasta nämä välilliset verot. Et siinä mielessä kaikki on tosi huonoja, mutta jos kassan on saatava rahaa ja talouskasvun kannalta on tosi haitallista verottaa työtä tai yrityksiä, niin kyllä se sitten ehkä kuitenkin sellainen pieni korotus ja ALV on ihan ok. Ja sitten näistä leikkauksista, niin mä oon kanssa sitä mieltä, että yritystuki vois olla yksi sellainen kohde, jos pitää leikkauksia mennä, koska mun mielestä miksi tukee yritystoimintaa, jolla ei ole luonnollisesti tämmöisiä kasvun edellytyksiä. Ja sitten nämä asuntolainan korkovähennys, jos niitäkin voitaisiin vain pitkällä aikavälillä vähän laskea. Sitten tässä on puhuttu tästä kehitysyhteistyöstä ja maahanmuutosta, niin mä en itse näe tarpeelliseksi, että mun mielestä se ei ole sellainen leikkauskohde, että meillä on kuitenkin ollut 40 vuotta tavoitteena se 0,7 bruttokansantuotteesta ja se on kuitenkin semmoista, että sillä autetaan niin kuin ihmisiä
ja auttamaan itseään siellä paikan päällä. Ja se on myös niin kuin tavallaan tämmöinen suomalainen myös niin kuin tämmöinen imago-asia, me kuitenkin pyritään turvallisuusneuvostoon esimerkiksi. Joo, nyt täytyy vielä pahoitella. Meillä on ilmeisesti ollut jonkunlainen tietokatkos Tavastian kanssa. Onni, siellä on sitä hyvä bändi. Ette halua kuulla, mitä se on, kun siellä on huono bändi. Se on hyvä, miten sä määrittit. Näin juristia kiinnostaa nyt esimerkiksi tietysti kriminaalipolitiikka. Niin, jos lyhyesti kriminaalipoliittiset näkemykset, mihin suuntaan sitä tulisi kehittää? Onko hyvä nykyisellään, onko parannettavaa jossain kohtaa? Se on tietysti myös osa laajempaa kysymystä, se, että sitähän ei voi irrottaa yhteiskunnasta eikä sosiaalipolitiikasta, mutta kerrotkaa oman näkemyksenne ja lähdetäänkö nyt vaihteeksi sieltä päästä mikkiä? Jolla tämä on tämä niinku, suurin piirtein tämä taso on ihan ok. En mä näe esimerkiksi syytä, että hirveästi kiristää. Se, millaista kriminaalipolitiikka niin ja rangaistustason pitäisi olla, riippuu tietenkin siitä, millaisia tavoitteita asetetaan kriminaalipolitiikalle. Voidaan ajatella, niin kuin Suomessa on 60-70-luvulta lähtien ajateltu, että rangaistus- tai rikosseuraamusjärjestelmän ensisijainen tehtävä on eheyttää rikollisen kunnon kansalaisiksi ja tuoda heidät parempina ihmisinä takaisin yhteiskuntaan. Mutta mä luulen, että useimpien ihmisten oikeustajua vastaa paremmin se ajatus, että rangaistusten tehtävä on ennen kaikkea suojella yhteiskuntaa rikollisilta ja rikoksilta. Ja toisaalta toimia tällaisena formaalissa järjestyksessä suoritettuna kostona. Kyllä varmaan aika laajasti vallitsee sellainen mieliala Suomessa, että etenkin väkivaltarikoksista annetaan liian kevyitä rangaistuksia. Koska eivät rikolliset sen paremmin kuin tavalliset kansalaisetkaan miellä esimerkiksi ehdollista vankeusrangaistusta rangaistukseksi lainkaan. Ainakaan se ei ole vankeusrangaistusta. Esimerkiksi Norjassa jo pelkästään pakkoavioliiton suunnittelemisestä saa jo kovat rangaistukset ja mielestäni menee vähän ohi silmien ja siinä sitten toki toivon tarkennusta lainsäädännössä. Mutta kyllä mä yleisesti ottaen mä olen samaa mieltä Pussin kanssa siinä, että väkivaltarikoksista täytyisi rangaista ankarammin ja esimerkiksi no, raiskaustuomiot ja talousrikokset eivät kulje käsi kädessä ja siinä on mielestäni yksi todellinen epäkohta. Se miten me suhtaudutaan rangaistuksiin perustuu, riippuu meidän kognitiivisesta tasosta tai moraalisen järkeen tilanteesta, miten me järkeillään näitä asioita, että kostomentaliteetti tai logiikka niin on, jos ajatellaan Piagetin tai Colbertin tai Habermasin teoriata siitä, miten moraalinen järkely kehittyy ihmisen kasvaessa ja myös yhteiskuntien siirtyessä vaiheesta toiseen, niin kuuluu hyvin alkeelliselle tasolle moraalisten järkeillä. Silloin kun otetaan toiminnan seuraukset huomioon ja ajatellaan sitä, että miten me saadaan ne ihmiset, jotka poikkeavat meidän määrittämistä normeista, niin integroitua yhteiskuntaa paremmin, niin silloin me ollaan jo korkeammalla järkeyden tasolla. Eli kriminaalipolitiikkaan. Meillähän Suomessa on luotu 60-70-luvun hulluina vasemmistolaisvuosikymmeninä sellainen oikeusjärjestelmä, joka on paljon kiinnostuneempi siitä, että ei vaan rikolliselle henkilölle itselleen koidu mitään pahaa, koska on oletuksena, että se, että hän rikkoo lakia, johtuu siitä, että hänellä on jossain määrin kurja tausta tai että yhteiskunta, kapitalistinen sortokoneisto on hänestä rikollisen tehnyt. Minä en usko tähän. Minä olen sitä mieltä, että kyllä rikoksista pitää olla myöskin seuraamus ja Suomi tarvitsee kovempia rangaistuksia. Mä en usko siihen, että kukaan syntyy rikollisena, vaan siihen aina johtaa tietynlaiset kehityskulut ihmisen elämässä. Ja nyt mä otan näitä sosiologitermejä, joskus 70-luvulla puhuttiin hirveästi huono-osaisuuden kasautumisesta, joka tarkoitti sitä, että jos sä syrjäydyt jollain elämänalueella, niin on hyvin todennäköistä, että syrjäydyt jollain toisellakin. Nuorena syrjäytyminen voi johtaa työttömyyteen, työttömyys voi muuttaa pitkäaikaistyöttömyydeksi ja elämän epätoivo voi ajaa ihmisiä epätoivoisiin tekoihin. Mä en väitä, että kaikki rikolliset on syrjäytymisen tulosta, ei todellakaan, mutta rikoksilla on usein myös syntylähteitä ja niitä on kannattaa aina kysyä. Järjestelmällä voidaan mun mielestä ennaltaehkäistä rikollisuutta tehokkaasti. Mutta sitten mitä tulee itse näihin rikoksiin, niin mulle itselle tuli mieleen heti, kun tällä kaudella on käsitelty aika paljon näitä erilaisia rangaistusten tiukennuksia ja sitten on esimerkiksi nämä Kauhajoen kouluampumiset lisäsi hirveästi keskustelua nimenomaan tästä aselakisäädännöstä, mikä tästä tuli esiin. Niin mun mielestä on tällä hallituskaudella tehty aika hyviä uudistuksia, esimerkiksi metsästysrikoksia. Metsästysrikoksen
määreitä on kiristetty eläinsuojelurikokseen, tai rikoslakiin lisättiin törkeä eläinsuojelurikos, mitä siellä aikaisemmin ollut, ja aselakia kiristetty. Mun mielestä ei ole mitään syytä, että ihmisellä pitää olla kotona käsiaseita. Ja mä olisin valmis kieltämään käsiaseiden hallussapidon kotona. No sit mä haluan vielä ottaa kolmannen asian. Mä aloitin tästä sosiaalipolitiikasta, niin täällä tuli jotain näkemyksiä, että no Ville taisi sanoa, että rikollisia enemmän mietitään, miten niillä menee. Mutta mun mielestä niin kriminaalihuolto on kuitenkin yksi oleellinen kriminaalipolitiikkaan liittyvä asia. Ei ole mun mielestä kenenkään etu se, että pidetään ihmisiä pitkään sisään ja sen jälkeen ei katsota, miten niille sen jälkeen tapahtuu. Eli mun mielestä pitää olla jonkinlainen niin kun, systeemi pitää huolta siitä, että ne ihmiset, jotka joutuu kopista, ne ei joudu suoraan kopista kadulle, vaan siinä on jonkinlainen niin kun, sosiaalinen ohjelma heille. Ja mitä tulee noihin vankiloiden kuntoon, niin kun mä oon kunta- ja terveysjaostossa näitä asioita käsitellyt, niin meillä on vieläkin aika huonossa kunnossa olevia vankiloita, jossa ei ole kauhean aina ihmisarvoiset oltavat. Että mun mielestä niin tällaiset inhimillisyystekijät pitää huolehtia ja kriminaalihuoltoon pitää saada mun mielestä lisää resursseja. Suomessa on suurin piirtein per capita saman verran yksityisesti omistettuja aseita ja käsiaseita kuin Saksassa, Ranskassa, Ruotsissa ja monissa muissa maissa. Suomen tilanne ei ole mitenkään poikkeuksellinen. Ja toinen kysymys on se, että laillisesti omistetut käsiaseet eivät tilastollisesti ole ongelma. Kylpyammeet tappavat Suomessa enemmän ihmisiä kuin laillisesti käsiaseet. Kukaan ei vaadi niiden kieltämistä, vaikka ne ovat täysin turhia. Oletan, että yksityisesti omistetut koirat aiheuttavat enemmän ruumiillisia vahinkoja ihmisille kuin käsiaseet. Kuka tarvitsee koiraa tänä päivänä? Koko ajatus siitä, että yhteiskuntapolitiikan keskeinen tehtävä on turvata omistuksia ja ihmisten henkeä ja niin edelleen, niin on seurausta sitä samasta talouspolitiikasta, mitä ensin on ajettu. Ja se menee sitä pidemmälle, mitä pidemmälle sitä talouspolitiikkaa ja yhteiskuntapolitiikkaa viedään. Yhdysvalloissa on monen miljoonan vangin vankilajärjestelmä. Haluatteko te Suomeen samanlaista? Tämä kuvastaa myös sitä keskustelua, että jos ammet ja käsiaseet verrataan toisiinsa, niin mun mielestä siinä on jo jotain pienessä. Työpaikkaa voi luoda mikä tahansa organisaatio, jolla on jotain resursseja tehdä jotain tuottavaa toimintaa. Se voi olla ihan yhtä hyvin koulutusta tai sosiaalipalveluita kuin yritystoimintaa markkinoilla. Molemmat pystyy luomaan töitä. Ei siinä ole mitään kategorista eroa kumpaankaan suuntaan. Ei ole olemassa mitään sellaista, että joku tietty toiminta ei luo työtä. Jos ihmisellä on työpaikka, silloin on luotu työtä. No, täsmennetään nyt vielä. Jos mä perustan tässä tehtaan, joka tuottaa sellaisia nappeja, jotka ei sovi mihinkään vaatteisiin, ja mä teen koko päivän työtä ja hakkaan niitä nappeja, joita kukaan ei halua, ja niistä kertyy valtava vuori, ja se vuori vaan kasvaa koko ajan, ja sillä ei ole minkäänlaista käyttöarvoa yhtään mihinkään, niin tokihan se on työtä. Ja jos me luodaan sellainen järjestelmä, että me verotetaan niitä, jotka tuottaa vaikka ruokaa tai palveluita, tai oikeasti otetaan heiltä rahaa pois, ja maksetaan jatkuvasti, että se ryhmä hakkaa siellä niitä nappeja, joilla ei ole mitään käyttöä millekään, onhan se työtä, mutta se on helvetin älytöntä työtä. Et se on tämmöinen neuvostosysteemi, jossa pumpataan siitä tuottamasta ja jollakin tavalla ihmisten kysyntään ja tarjontaan liittyvästä reaalisesta taloudesta sellaiseen toimintaan, jolla ei ole minkäänlaista relevanssia se yhteiskunnan hyvinvoinnin tuottamisen kannalta, niin ei tämmöisessä järjestelmässä ole varmasti kyllä mitään järkeä. Ja kaikkien väärinkäsitysten välttämiseksi, niin myös minä olen tietenkin sitä mieltä, että ei kannata ottaa nappeja, että ei sovi mihinkään vaan. Eli mikä on näkemyksenne pakkoruotsin ja kaksikielisyyden tulevaisuudesta Suomessa? Lähdetään nyt tästä päästä. No, mä en ole mitenkään pakkoruotsi vihamielinen, vaan vasta mä näen, että Suomelle on etua siitä, että me ollaan kaksikielinen maa. Ja esimerkiksi me ollaan aika aktiivisesti mukana Pohjoismaissa yhteistyössä Pohjoismaiden neuvostossa ja kaiken maailman taloudellisessa ja muun muassa puolustusyhteistyössä muiden Pohjoismaiden kanssa, niin mä uskon, että se on meille hyvä strateginen etu, että me osataan edes jonkin verran toista kotimaista kieltä. Ja mulla ei ole siihen mitään ongelmaa, mutta tämä ei ole mulle myöskään mikään sellainen maailman intohimoisin poliittinen kysymys, mutta en näe nykyisen käytännön muuttamiseen tällä hetkellä syy. Suomi on kaksikielinen maa, näin on, ja ruotsinkielisellä kulttuurilla on tietysti iso rooli suomalaisessakin kulttuurissa. Lähdetään nyt vaikka, että Muumit on kirjoitettu ruotsiksi ja Runeberg kirjoitti ruotsiksi, mutta en näe, että pakkoruotsi millään tavalla tätä kaksikielisyyttä pitäisi täällä yllä. Se nähdään jo ihan oppimistuloksista, että ei ihmiset osaa ruotsia kovinkaan hyvin siitä huolimatta, että se on pakollista.
Ja on hienoa, että on suomalaisia, jotka osaa ruotsia. On hienoa, että on myöskin sellaisia, jotka ei puhu ruotsia kotitaustastaan johtuen, vaan opiskelevat sitä kouluissa. Mutta kokonaiskansantaloudellisesti on Suomelle kaikkein edullisinta se, että suomalaisten kokonaisuudessaan osaama kielivalikoima on mahdollisimman laaja. Ja tätä ei palvele se nykyinen tilanne, että käytännössä suomalaiset osaa suomea, ruotsia ja englantia. Aika harvat on sen lisäksi opiskelleet vielä jotain muitakin kieliä sen lisäksi. Vaan fiksunta olisi se, että meillä olisi järjestelmä, jossa jokainen opiskelee äidinkieltään, joka on suomi tai ruotsi. Ja sen lisäksi on pakollista opiskella kahta itselleen vierasta kieltä, joista toinen voi olla toinen kotimainen kieli tai voi olla olematta. Suomalaiset on myös maailmankansalaisia. Etnisen maailmankansalaisen kielipolitiikka on hyvin yksinkertainen ja selkeä. Jokaisen maailman ihmisen pitää osata vähintään kolmeen kieltä. Ensimmäinen on oma äidinkieli, toinen on vähemmistökieli omassa maassa, jos sellainen on, tai sitten joku muu kieli sen sijasta, jos sellaista ei ole, ja kolmas on englanti, koska se on käytännössä maailman lingua franca. Ja tietenkin mitä enemmän osaa kieliä, niin sitä kosmopoliittisempi on. Tämän toisen kotimaisen kielen tai toisen kansallisen kielen osaaminen tai vähemmistökielen osaamisen pääpointti liittyy myös sen vähemmistön kunnioitukseen. Vastavuoroisuuden periaatteella myös niitä, jotka on vähemmistössä, joutuu käytännössä sopeutumaan enemmistökieleen joka tapauksessa. Jokseenkin kaikki suomenruotsalaiset puhuu jokseenkin täydellistä suomea. Ja harva suomenkielinen suomalainen puhuu kovinkaan hyvää ruotsia. Ja se vähin, mitä me voidaan tehdä vähemmistön kunnioittamisen eteen, on se, että jokainen meistä yrittää oppia puhumaan ruotsia mahdollisimman hyvin. Sen takia mä kannatan sitä, että jokainen suomalainen opiskelee sekä suomea että ruotsia koulussa. Ja toivoisin kovasti, että puhuttaisiin hyötyruotsista, koska se nyt merkitsee, mistä todellisuudesta on kyse. Kyllä ruotsin kielen taidolla on merkitystä jo tässä pohjoismaisessa yhteistyössä, mutta toisaalta mä itse vahvasti uskon siihen, että parempi osata muutamaa kieltä oikein hyvin kuin se, että osaa heikosti. Ja mutta nyt tiedetään omalta henkilökohtaisesta näkökulmasta, voi sanoa, että ei sillä muun ruotsin kielellä oikein noissa pohjoismaisissa yhteistyöpalavereissa pärjää, että englanniksi pitää vaihtaa. Kyllä mä sitten aidosti myös haluan avata sen, että kyllä tuolla idän puolella, miksei ihan koko Suomen maassa pitäisi ennen kaikkea myöskin venäjän kieltä ottaa uudella tavalla huomioon. Meillä on valtavan markkinat siellä ja mahdollisuudet olemassa ja tällä hetkellä venäjän kielen taito on hirveän tärkeä myöskin Suomessa. Niin miksei avata sitä optiota tarkemmin ja avoimemmin? Jussi. Kyllä mä olen sitä mieltä, että ruotsin pakollisesta opetuksesta pitäisi luopua. Se on ensinnäkin hyvin kallista ja se vie resursseja sellaisten kielten opiskelulta, jotka ovat hyödyllisempiä, joiden osaaminen on hyödyllisempää. Ja ennen kaikkea se ei johda haluttuun lopputulokseen. Suomi voi olla kaksikielinen maa, mutta suomalaiset eivät. Ja suurin osa suomalaisista ei pysty kommunikoimaan millään tasolla ruotsiksi. Tämä on tosiasia. Varsinaisesti niin kuin päteviä argumentteja ruotsin pakollisen opiskelun puolesta ei ole. Totta kai meillä on kanssakäymistä Pohjoismaiden kanssa, mutta toisaalta kyllähän ruotsalaisilla on kanssakäymistä myös koko maailman kanssa, vaikka koko maailma ei osaa ruotsia. Et ei kanssakäymisen edellytys voida se, että A osaa B-kieltä, mutta ei päinvastoin. On olemassa kuitenkin tällä hetkellä vakiintuneita kansainvälisiä kommunikaatioinstrumentteja, kuten englannin kieli. Minun mielestäni ruotsista pitäisi tehdä normaali vähemmistökieli Suomessa ja kansallinen kaksikielisyys pitäisi lakkauttaa. No, kun meillä on kaksikielinen, meillä on kaksi virallista kieltä tässä maassa. Mun mielestä on perusteltu, että kaikki opiskelee sitä ainakin jonkun verran. Ja kuitenkin me kuulutaan Pohjoismaihin, niin siitä on myös etua, että kaikki on tullut ainakin lukea ja ymmärtää, mitä nämä muut naapurimaat, mitä kieltä ne puhuu, että kyllä mä pitäisin sen. Ja sitten olen miettinyt tätä Venäjän, että jos olisiko vaihtoehtoisesti Venäjä sitten, niin mun mielestä siinäkin siinä on niin kuin tiettyjä ongelmia, että jos itäsuomalaiset saa valita, että ne opiskelisivat Venäjää ruotsin sijaan niin kauan kuin meillä on tämä nykyinen systeemi, että mitä sitten just niin kuin Jonnekin tuossa sanoi, että jos olet joensuulainen ja olet opiskellut Venäjää, sitten muutat Helsinkiin, että siellä on kaikki nämä samat vaatimukset, mitä nytkin, niin mun mielestä se ei vaan toimi. Et se on osa meidän kulttuuri-identiteettiä, perintöä ja kyllä mä pitäisin sitä. Ei osa mun identiteettiä.
tähän otetaan sieltä... Voisin täsmentää. Joo, okei, jos haluat täsmentää. Eli koska tuossa oli ilmeisesti epäselvyyttä siinä, mitä mä sanoin. Eli siis olen sitä mieltä, että ikään kuin vapaus valita kieliset, oma äidinkieli ja sitten sen lisäksi on kaksi muuta, niin ihan riippumatta siitä, että missä asuu, niin se pitäisi olla näin. Mutta et se, että jos tulee töihin vaikka Joensuun kaupungille, niin Joensuun kaupungilla pitäisi olla erilaiset pätevyysvaatimukset virkamiehen kieliosaamisen suhteen kuin mitä Tammisaaressa vaaditaan virkamieheltä kielivaatimuksissa. Eli tämä on se keissi, että mä en halua koulutuspoliittisesti eriyttää, mutta virkamiesten pätevyysvaatimukset pitäisi olla relevantteja sen suhteen, että minkä kielisessä kunnassa eletään. Oliko sieltä tulossa kommentti vai? Joo, oli täsmentävä kysymys itse asiassa Patomäelle. Kuinka sellaisessa tilanteessa, että maassa on useita eri vähemmistöjä, pitäisikö me sulasta kohteliaisuudesta vähemmistöjemme kohtaan opiskella myös saamen kieltä tai saamen kieliä, joita on useita, ja samalla tavalla Venäjää, koska venäläiset vähemmistöryhmänä kasvaa hirveätä vauhtia Suomessa, ja missä se raja sitten menee? Tähän hyvin lyhyt vastaus sitten Jussin ja Heikin kommentti Elinalle. Se on kysymys käytännöllistä arvostelmasta, jonka pohjana on puhujien määrä ja historialliset perinteet. Näin. Sitten oli Jussi. Niin, mä haluaisin sen verran tarkentaa, että tietenkin ruotsin osaamisesta on hyötyä, eihän tätä kukaan kiistä, minkä tahansa kielen osaamisesta on hyötyä, mutta jos ihminen ei valmiiksi osaa sitä kieltä, esimerkiksi äidinkielellä, niin silloin sen opiskeleminen vaatii yhtä paljon resursseja kuin jonkun toisen kielen opiskeleminen. Toisin sanoen, ruotsin kielen opiskeleminen nollasta vie sen ajan, joka voitaisiin käyttää vaikkapa saksan kielen opiskelemiseen nollasta. Se ei yhtään auta saksan kielen opiskeluun. Onko yleisöstä jotain kysymyksiä tästä aiheesta tai tuleeko jotain muuta, mitä halutaan sieltä? Täällä on varmaan aika paljon opiskelijoita, niin mitä mieltä ehdokkaat on tästä maksullisesta korkeakoulutuksesta? Pitäisikö mennä siihen suuntaan, että kaikista olisi maksullisia vai minkälaisia? Haluaisin kuulla vähän mielipiteitä. Eli lyhyesti ilmeisesti tässä vaihtoehdot, että kaikki maksutonta tai jokin maksulliseksi tai kaikki maksulliseksi. Niin. Mä oon niin periaatteessa sen maksuttomuuden kannalla. Mutta toisaalta kun mietitään näitä valmistumisaikoja ja muuta, niin kyllä mä oon vähän miettinyt, että kyllä ehkä jotain keppiä tai porkkana siihen niin pitäisi laittaa. No lyhyesti en kannata maksujen käyttöä ottaa suomalaisena osalta. Kannatan ulkomaalaisille opiskelijoille lukukausimaksua. Maksua. Joo, no itse myöskin ehdottomasti kannatan maksutonta koulutusjärjestelmää ihan sieltä vahvasta vaarin. Kyllä se on meidän suuri ja hieno rikkaus ja mielestäni maailmalla arvostettava asia. Oikeudenmukaisessa demokraattisessa yhteiskunnassa jokaisella ihmisellä on täsmälleen samanlainen reilu vapaus ja mahdollisuus hankkia koulutusta ilman mitään rajoitetta tai mekanismia, jotka suorattaa vain jotkut samaan koulutusta. Tästä syystä olen sitä mieltä, että mahdollisuuksien tasa-arvo toteutuu yhteiskunnassa, jossa koulutus mahdollistetaan kaikille, ja siksi kannatan maksutonta koulutusta. Kuitenkin olen sitä mieltä, että kun meidän täytyy huomata se, että maksuton koulutus ei ole sama asia kuin ilmainen koulutus, eli me veronmaksajina jatkuvasti kustannamme sen koulutuksen, jonka me sitten maksuttomasti tarjoamme opiskelijoille, niin kyllä meidän täytyy huolehtia siitä, ettei Suomi sitten joudu maana hyväksikäytetyksi tämän puolesta, että jos meillä tulee etäalueiden ulkopuolelta opiskelijoita tänne, jotka ottaa täältä sen ilmaisen koulutuksen, ja sen jälkeen saa paperit täältä ja lähtee muualle tekemään töitä, niin se on Suomelle aika kannattamaton diili, koska veronmaksajat maksoi sen koulutuksen, mutta kaverin työpanosta ei täällä pystytä enää hyödyntämään. Eli olen tämän vuoksi sitä mieltä, että etäalueen ulkopuolelta tuleville opiskelijoille tulisi määrätä lukukausimaksu tai jonkinlainen maksu siitä koulutuksesta, kuitenkin siten, että mikäli henkilö jää Suomeen myöskin töihin, niin silloin hän pystyy verotuksessa vähentämään ne maksut, joita hän on tästä koulutuksestaan, koulutuksen saamisestaan Suomeen maksanut. Joo, no mä kannatan kyllä kaikille maksutonta koulutusta juurikin näistä syistä, että se tasaa niitä mahdollisuuksia, tekee mahdollisuuksia tasa-arvoisemmiksi erilaisista taustoista tuleville ihmisille. Ja myös jos ajatellaan Suomen tulevaa työvoimapulaa, ja sitä me tarvitaan tänne koulutettua väkeä, joka myös jäisi tänne, kun ikäluokat pienenee ja tulee työvoimapulaa. Nopeat kommentit sieltä. On varmasti totta, että
että useampi täällä opiskellut ulkomaalainen jäisi päälle töihin, jos työllistyminen olisi helpompaa, mutta yksi este työllistymiselle on juuri se, että lisätäkseen houkuttelevuutta on Suomen tarjolla esimerkiksi englanninkielistä opetusta, mitä on täysin järjetöntä. Sitten nämä ihmiset valmistuvat opiskeltuaan englanniksi ja toteavat järkytykseksi, että suomalaisilla työmarkkinoilla on ihan oikeasti pakko osata suomea, muuten ei saa töitä. Ja tämä vastaava tilanne pätee kyllä kaikkialla. Etäalueen ulkopuolisen sovelletaan kosmopoliittisen vieraanvaraisuuden periaatetta. Se on myös oikeudenmukaista ja se voi ajatella myös kehitysapuna joissakin yhteyksissä. Mutta se yksi näkökohta siinä, miten suomalaiset yliopistot on houkuttelevia, niin koskee sitä, miten se on houkutteleva opettajille ja tutkijoille. Ja mä tiedän aika paljon ihmisiä ja monet merkit viittaa siihen, että se on aika laaja ilmiö, että suomalaiset yliopistot on ollut houkuttelevia sen takia, että täällä on ollut demokraattisen vapaan yliopiston periaatteet voimassa, johon on kuullut myös koulutuksen maksuttomuus ja kaupallisuudesta vapaus. Onko sinulla jotain niin kuin ajatusta siitä, että kun Suomi vanhenee ja on selvä juttu, että on työvoimapulaa, niin tämähän voi olla yksi keino, että tuodaan ulkomaalaisia opiskelijoita, niin että he paikkaisivat tätä vajetta. Niin oletko miettinyt se kyllä kannalta? Se työvoimapula on monattu 80-luvun lopulta lehtiä, vielä ei aivan ole kuulunut, mutta ehkä kohta rupeaa jo tulemaan. Jos meillä on työvoimapula, niin se näkyy työllisyysasteissa. Työllisyysasteesta voidaan päätellä, että meillä ei ole työvoimapulaa. Ja ylipäätään väestön ikääntymistä ei voida ratkaista maahanmuutolla, koska myös maahanmuuttajat vanhenevat. Ja toisaalta maahanmuuttajalla kestää tutkitusti hyvin kauan, niin kun hän pääsee työelämään ja pystyy näin ollen vaikuttamaan myönteisesti huoltosuhteeseen. Suomen tulee liittyä NATOon. Ei. Se on se Soinin ja mieluummin NATO kuin... Turkistarhaus tulee kieltää. Kaikki edelleen paikalla. Sukupuolineutraali avioliittolaki. Ja oikeastaan no tähän liittyykin sitten kysymys, että homoseksuaaleille perheen ulkoinen adoptio-oikeus. Mikä varmaan samat lopu menee tästä. Tasavero. Käsiaseet tulee kieltää. Okei. Sitten meidän juristien mielestä mielenkiintoinen kysymys, tulisiko lautamiesjärjestelmästä luopua käräjäoikeuksissa? Tulisiko lautamiesjärjestelmästä käräjäoikeuksissa luopua? Saa jättää äänestämättä myös, jos tuntuu, että... Heikko on sitä mieltä, että poliitikko, joka pystyy myöntämään, ettei tiedä asiasta, on parempi kuin poliitikko, joka ei tiedä ja silti siitä huolimatta. Tämä oli vähän puolueellinen kannanotto. Suomen oltava omavarainen energiatuotannossa. No, sitten tämä olikin tässä jo, mutta otetaan nyt vielä kerran kannabis lailliseksi. Ja tupakointi pitää kieltää yleisötilaisuuksissa. Yleisötilaisuuksissa tarkoittaa myös ulkona järjestettäviä. Siinä tiloissahan se on jo aika pitkälti. Siis esimerkiksi pestäkin. Nyt vielä yleisöllä mahdollisuus heittää nopeita tähän, jos tulee. Asevelvollisuus. Eli poistetaanko yleinen asevelvollisuus? Poistetaan. Siis poistetaan. Kyllä poistetaan tai ei poisteta. Ei poisteta. Ja sieltä. Ei kun sinä juuri ei takana. Subjektiivinen päivähoito-oikeus. Siis, pitääkö olla subjektiivinen päivähoito-oikeus? Mitä olet sanomassa? Tuntuvat menoleikkaukset julkiseen budjettiin. Ei tämä tietysti vähän määritellä kysymys, mikä on tuntuva. Se riippuu, niin se on. Niin. Ei, jos se palveluiden heikentämistä. Sitten sieltä.
Siis kaikki vaalirahoitus. Vihreiden lakialoite aikoinaan mainos. Sitten vaalirahoitus kokonaan pois. Kyllä. Sitten mähän on ollut sekä Marja Tiuran että Sampsa Katajan avustaja, eli mä oon käynyt kaikki gangsterit. Niin, eli me voitais kysyä, tuleeko maksullinen arvovaikuttaminen. Siitä. Vaalirahoituksen kanta. Yksittäisiin lahjoituksiin. Siis kampanjakatto. Niin, yksittäisiin lahjoituksiin. Siis yksittäisiin lahjoituksiin vai kokonaisuuksiin? Siis nythän on jo, on tai jos sitä niin, mutta kampanjaa, niin kokonaiskampanjakattoa on jo saatu. Ai ero? Onko se hyvä vai ei? Siis, okei, okay. Eli pitäisikö olla katto vai ei mitään kattoa? Siis kokonaiskatto. Kokonais. Ei katto. Nykyään on. Totta kai, kun teillä on niin paljon rahaa. Sieltä vielä. Koko maan pitäminen asuttuna sitten, kun se nyt ymmärretään. Koko maa ei ole. Kaikki on määritellyt. Ei väkki. Joo. Tää on ehkä vähän vaikea määritellä. Tää on vähän joo. Koko maa on lähtenyt siirroille. Jos ei tule. Jaha, no vielä 20 minuuttia. Naiskiintiöt yritysten hallituksiin. Minä kyllä vai ei? Naiskiintiöt kyllä vai ei yritysten hallituksiin? Siis ilmeisesti puhutaan pörssiyrityksistä. Okei. Niin, eli ylipäätään ilmeisesti kysymys ruuhkamaksusta. Sellainen satelliittipaikannusjärjestelmä, joka ei uhkaa millään tavalla kenenkään yksityisyyttä. Sellaisiko vielä selostettu? Ruuhkamaksu. Joo, nyt selostettu siellä tarkalleen, mitä kysytään. Vihreät on ajanut tämmöistä, että jokaista autoa valvottaisiin satelliittipaikannusjärjestelmällä, jota ei ole kokeiltu siinä missään maassa tähän mennessä. Ei pidä paikkaansa. Australiassa se on käytössä ja toimii hyvin. Joo, okei, mutta se luo joka tapauksessa edellytykset tämmöiseen valvontaan. Ja niistä me ikinä voidaan tietää, minkälainen tämä maa on 20 vuoden päästä. Kuva, kuin hyvä se olisi nyt. Niitä ruuhkamaksumalleja on monia erilaisia, mitä voi käyttää. Ja jopa niitä satelliittipaikannusmalleja on sellaisia, joissa niitä tietoja ei kerätä sillä tavalla, että niitä voidaan millään tavalla käyttää. Mun on pakko myös vähän tässä pelotella sillä, että sä et tiedäkään, kuinka valtavan monessa paikassa susta on jo tietoa. Helsinki on täynnä valvontakameroita. Sä et voi kulkea täältä ulos rautatieasemalla ilman, että susta on. No niin, sieltä. Pitäisi korintamaan joukot perustaa. Korintamaan joukot. Aiotko suojella? Kyllä. Tämä on nyt sellaisia kysymyksiä, että näihin on varmaan vähän vaikea. Ilmeisesti tarkoittaa, siis pitäisikö lainsäädännöllä määritellä jotkut tällaisia. No niin, pitäisikö lainsäädännöllä määritellä jotkut kodinturvajoukot? Ruotsissahan on kansanturva, tämmöiset kodinturvajoukot, jossa on puolueetkin mukana ja kansalaisjärjestöjä muodossa. Vähän eri juttu, kun niillä on erilainen historia. Okei, okay. Sieltä vielä. Vapaaehtoisuuteen perustuvaa, mutta kotimainen ruoka. Jos olisit sanonut, että ulkomainen ruoka, niin mä olisin ostanut kanssia. Kyllä mulle ruokamainen. Ehkä ylipäätään sitä ruoka kyllä ei. Kotimaiset raaka-aineet, ulkomainen ruokakulttuuri. Nyt onko sellaisia kysymyksiä, joihin voi yksiselitteisesti vastata kyllä ei? Sieltä. Ei ole. Ja lisää ydinvoimaa ensi vaalikaudella Suomessa. Se oli suhteellisen selkeä. Ja sitten vielä taisi olla. Tämä oli oikein tuohon Rydmanille kysymys suoraan, että kannattaa, että poliisi voi tulla koska vaan katsoa kämppää, mutta se ei halua, että autoa seurata. Ei sitten kämppää niin koskaan vaan tulla, mutta silloin jos on oikeasti perustettu syy tulla sinne. Mutta tähän liittyy myös tähän vaalirahoitukseen, että siteeratakseni puoluetoveriani Ben Zyskovitsia, niin kokoomuksellahan on semmoinen tapa, että puolet eduskuntaryhmästä juoksee maratonia ja toinen puoli juoksee poliisia pakkoon. Ja näissä merkeissä haluan kiittää panelisteja ja yleisöä.